Muistattehan Elinan ja avustajakoira Jopon tarinan, tai Janin tarinan. Hän halvaantui pysyvästi juuri ennen 20-vuotissynttäreitään. Hänen elämänsä alkoi uudelleen, kun hän sai karrin. Tällä tuotantokaudella esittelemme opaskoiria vastaavassa työssä. Nämä koirat tekevät korvaamatonta työtä yhteiskuntamme eteen. Ne myös säästävät yhteiskunnan varoja ja resursseja. Tiesittekö, että näitä koulutettuja koiria tarvitaan huomattava määrä lisää? Jonoissa on satoja avustajakoiria ja opaskoiria jonottavia henkilöitä. Sohau-yhteistyössä Carl Storch Endoskopi Suomi Oy:n ja opaskoirakoulun kanssa käynnistävät hyväntekeväisyysprojektin, jonka tavoitteena on nostaa koulutettavien pentujen ja koirien määrä tähän tarpeeseen. Tällä tuotantokaudella esittelemme teille hyvät katsojat tämän hyväntekeväisyysprojektin.